So my name is Pia Hakamäki and I work in National Institute for Health and Welfare. And I'm going to keep this presentation in Finnish because this context is so local. But I have here a handout in English, so here you are. And I would be very pleased to continue conversation or answer the questions after during the breaks, for example. Yes. Joten pidemmittä puheitta mun aiheena on tosiaan tukityöllistettyjen ja pitkäaikaistyöttömien perusterveydenhuollon avopalveluiden käyttö 5 vuoden seuranta aikana. Ja mulla on tässä yksi kuntaesimerkki, jonka tuloksia käytän. Ja teille alustavia tuloksia kerron. Tutkimus, mikä tässä on taustalla, on tuo Soihtu arviointitutkimus ja sitä tehdään yhteensä. Meillä on 5 tapaustutkimuskuntaa ja 1 kuntayhtymä. Ja sen lisäksi siellä taustalla on laajempi maakunnallinen verkostohanke. Tämän tutkimusosuuden on rahoittanut maa- ja metsätalousministeriö. Mä kerron tässä puheenvuorossa teille lyhyesti tämän 1 tapaustutkimuksen tavoitteista, kontekstista, rekisteriaineistosta ja alustavista tuloksista ja johtopäätöksistä toki. Ja mielelläni kuulen tämän päivän aikana teidän ajatuksia, miltä nämä tulokset teistä kuntatyön näkökulmasta erityisesti näyttää. Tämä tutkimus on edelleen käynnissä, joten nämä tulokset, mitä mä tänään kerron, on vielä alustavia ja ne tulee tarkentumaan. Tällä hetkellä on kirjoittamistyö käynnissä. Tämän kuvan otin tähän esitykseen sen vuoksi, että mä haluan vielä kiittää meidän kuntakumppaneita tässä tutkimuksessa. Eli tuolla näkyy muutama vene. Ne on täytetty monipuolisesti erilaisilla yhteistyökuvioilla. Meillä on sosiaalityön osaamista, työllistämispalveluiden osaamista, kuntakehittäjiä, kuntien johtoryhmien roolia ei voi niin kuin aliarvioida. Ja sitten siellä on mukana myös tutkimusta nyt ollut tässä kuntien kehittämistyön tukena. Tämän tapaustutkimuksen tavoitteena on selvittää, että miten tämmöinen lyhyt pitkäaikaistyöttömille suunnattu tukityöllistäminen vaikuttaa heidän sosiaali- ja terveyspalveluiden käyttöön. Me tutkitaan sitä tässä nimenomaan 2 eri tutkimusryhmässä, eli meillä on interventioryhmä ja vertailuryhmä. Hypoteesinä voisi lyhyesti sanoa, että on ollut tavoitteena lisätä hyvinvointia ja myös vähentää kuntamaksuosuuksia siellä työmarkkinatuen osalta tällä tapaustutkimuskunnassa. Mutta ehkä tämän tutkimuksen hypoteesina tarkemmin ottaen nyt sitten tässä asetelmassa on se, että palveluiden käyttö ensin lisääntyy, sen jälkeen, intervention jälkeen kenties vähenee ja pysyy matalammalla tasolla. Mikä tämä interventio on ollut? Käytännössä ei ole puhuttu siellä kunnassa interventiosta, vaan on puhuttu pitkäaikaistyöttömien tukityöllistämisestä. Sen kehittämistyössä on ollut taustalla monia eri asioita, mutta ihan kiteytetysti se on tarkoittanut kunnassa satsaamista tämmöiseen kaupunkilisään, joka on ollut 300-500 euroa per henkilö kuukaudessa. Ja sitä on kohdennettu nimenomaan tätä korkeampaa kaupunkilisää niin nuorille ja pitkään työttömänä olleille. Palkkatukityö on kestänyt noin 6 kuukautta. Ja ne työtehtävät on ollut hyvin vaihtelevia. Niiden työtehtävien tarkoituksena on ollut lisätä kuntalaisten hyvinvointia, mutta ne on räätälöity ja luotu ja nimenomaan sen henkilön ja yksilöiden omista tarpeista lähtien. Ne on voinut tarkoittaa esimerkiksi kylätalkkaritoimintaa tai kylätalojen kunnostamista, raivaustöitä, niin sanottuja ryskätöitä, tämmöistä viriketoimintaa, musiikkiesityksiä ikääntyneiden palveluissa. Hyvin monipuolisia erilaisia työtehtäviä. Työnantajana työpaikka on ollut joko kuntayhtymä tai niin kuin tässä tapaustutkimuksessa pitkälti on ollut, niin ollut yhdistykset ja järjestöt, eli kyläyhdistykset esimerkiksi.
Tämä tutkimuksen interventio on tapahtunut tosiaan tuolla 2014 vuonna. Sen aikana tukityöllistäminen on käynnistynyt. Ja tutkimusaineisto on poimittu yksilötasolla 5 vuodelta, eli meillä on 2 vuotta ennen tukityöllistämistä ja 2 vuotta sen tukityöllistämisen, eli intervention jälkeen. Vielä kontekstista lyhyesti. Tapaustutkimuskunta sijaitsee harvaan asutulla alueella, käytännössä maaseutumaista aluetta, jossa maantieteelliset etäisyydet on hyvin pitkiä. Asukasluku on ollut vähenevä. Tutkimusaikana noin 8500 asukasta. Sijaitsee tuolla Pohjois-Pohjanmaalla, eli pohjoisemmassa suunnassa Suomen kartalla. Ja sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottaja on ollut 2010 vuodesta alkaen 5 kunnan yhteinen kuntayhtymä. Ja nimenomaan tuo järjestö- ja kyläyhdistysten aktiivisuus tällä alueella on ollut hyvin, hyvin merkille pantavaa. Ja sen eteen on tehty systemaattista kumppanuus- ja kehittämistyötä. Tässä näkyy työttömien prosentuaalinen kehitys. Oranssilla viivalla on tämä tapaustutkimuskunta ja sinisellä viivalla koko maan kehitys. Ja me nähdään, että tapaustutkimuskunnassa ollaan korkeammalla tasolla kuin koko maassa. Ja siellä on lainaus työllistämisen kanssa työskentelevältä ammattilaiselta, että työllistämiseen liittyvä työ tuntuu käytännössä aika loputtomalta tai hyvinkin loputtomalta, koska se työttömien lista ei lyhene systemaattisesta työstä huolimatta. Mutta sitten kun me katsotaan hiukan tarkemmin, eli pitkäaikaistyöttömien prosentuaalista kehitystä tänä kehittämishankkeen aikana, niin me nähdään aika mielenkiintoinen kehitys täällä 2012 ja 2014 vuoden välissä. Eli nuo pitkäaikaistyöttömien kehitys risteytyy. Eli jotain selkeästi tehdään toisin ja se näkyy myös tässä kehityslinjassa. Matalimmallaan pitkäaikaistyöttömien määrä on ollut tuolla tapaustutkimuskunnassa elokuussa 2014. Ja näitä mekanismeja tässä tapaustutkimuksessa nyt selvitellään. Nyt tässä aineisto on käytössä 2 eri tutkimusryhmästä. Eli tässä on interventioryhmä, joka oli ne tukityöllistetyt, heitä on yhteensä 67, ja sitten meillä on vertailuryhmä, eli pitkäaikaistyöttömiä, yli 500 päivää työttömänä olleita henkilöitä, ja heitä on 85. Tämä rekisteriaineisto on tosiaan poimittu yksilötasolla 5 vuoden ajalta, ja se on varsin kattava. Se on poimittu suoraan paikallisista asiakas- ja potilastietojärjestelmistä. Nyt kun puhutaan perusterveydenhuollon palveluiden käytöstä, niin potilastietojärjestelmistä. Aineisto ei kuitenkaan kata tietoa yksityisestä perusterveydenhuollon palveluista, eikä röntgentutkimuksista, eikä kotisairaanhoidosta, mutta on todennäköistä, että esimerkiksi tuo yksityisten palveluiden käyttö ei ole tällä harvaan asutulla alueella kovinkaan iso ilmiö tai keskeinen palvelujen järjestäjä. Yhteensä tutkimukseen kuuluu 152 pitkäaikaistyötöntä. Heidän ikänsä vaihtelee 19-65 vuoteen. Niin, että tuossa interventioryhmässä on hiukan nuorempia. Se oli keski-ikä 43 vuotta ja vertailuryhmässä keski-ikä oli 48 vuotta. Sukupuolittain miehet on hiukan enemmän edustettuna, eli siellä on 61% on miehiä. Interventioryhmässä 57 ja vertailuryhmässä 63. Ja sitten noita alustavia tuloksia. Ja näitä tullaan vielä, ei ole tosiaan julkaistu, ja tullaan vielä tarkentamaan. Ja tällä hetkellä minulla on kirjallisuuskatsauksen tekeminen tässä käynnissä. Perusterveydenhuollon avopalvelujen käyttö keskimäärin tällä 5 vuoden aikana niin oli tällä tutkimusryhmällä hiukan korkeammalla tasolla kuin koko maassa tilastojen mukaan keskimäärin. Siellä myöskin sairastavuus on korkeammalla tasolla.
keskimääräistä, kun katsotaan, niin myös terveyskeskuslääkärin vastaanottojen näkökulmasta 5 vuoden seuranta-aikana siellä lääkärivastaanotolla käytiin ennalta sovitusti 1200 kertaa ja noin 450 kertaa päivystysluonteisesti. Tuo päivystysluonteisten käyntien osuus korostuu vuonna 2015. Keskimäärin ennalta sovittuja lääkärin käyntejä oli vuodessa tuossa interventioryhmässä 1,4 ja vertailuryhmässä 1,7. Eli palvelujen käytössä näyttäisi keskimäärin olevan eroja. Tässä sinisellä viivalla näkyy perusterveydenhuollon avopalveluiden käyttö kumulatiivisesti eli kertymänä. Ja me nähdään, että tuo sininen viiva nousee aika jyrkästi täällä alussa. Ja se tarkoittaa sitä, että täällä alle 1/5, alle 20% pitkäaikaistyöttömistä käyttää 1/2 tämän koko tutkimusryhmän perusterveydenhuollon avohuollon palveluista. Eli tarkoittaa myös sitä, että 5 vuoden seurantajaksolla on pitkäaikaistyöttömiä, jotka ei ole lainkaan perusterveydenhuollon palvelujen piirissä. Tässä katsotaan sitten tuota avopalvelujen käyttöä käyntäjä yhteensä. Sitten meillä on käynnit per henkilö ja muutosta aina edelliseen vuoteen verrattuna. Harmaalla viivalla on tuo interventioryhmä ja valkoisella rivillä on aina vertailuryhmä. Me nähdään, että tuossa interventioryhmässä käyntimäärät kasvaa 2012 vuodesta ja sitten 2016 vuonna käyntien määrä vähenee. Vertailuryhmässä käyntien määrä kasvaa vuodesta 2012 vuoteen 2016. Käynnit per henkilö, siellä on noin 2 käynnin ero näissä 2 eri ryhmässä. Ja sitten se ero kasvaa tuolla viimeisenä seurantavuonna, eli 2016 vuonna. Sitten tuossa on interventio on tosiaan tapahtunut, se tukityöllistäminen tuolla on 2014 vuoden aikana käynnistynyt. Ja sitten katsotaan, että tuo muutos, vuosittainen muutos interventioryhmässä kasvaa ja viimeisenä vuonna kääntyy laskuun. Sen sijaan vertailuryhmässä muutos kasvaa ihan tuonne viimeiseen seurantavuoteen asti. Ja nyt näyttää siltä, että tuolla interventiolla olisi tilastollista merkittävyyttä tämän muutoksen taustalla. Ja tässä oli tosiaan toi 152 henkilöä, eli kaikki on ollut mukana koko 5 vuoden seuranta-ajan. Jos ovat muuttaneet pois tai poistuneet muuten tuolla ajanjaksolla, niin sitten heidät on kokonaispoistettu tästä tutkimuksesta. Johtopäätöksiä. Tämmöisen palvelujen integraation ja vaikuttavuustutkimuksen kannalta tämmöistä tietoa perusterveydenhuollon, muun muassa perusterveydenhuollon avopalveluista selvästi tarvittaisiin. Näyttää siltä, että tämän tutkimustulosten perusteella, että interventio- ja vertailuryhmän palveluiden käytössä on eroja ja siinä käytössä tapahtui myös muutoksia. Eli tukityöllistettyjen palvelujen käyttö kasvoi sinne interventiovuoteen asti ja sen jälkeisenä vuotena se väheni. Vertailuryhmän palveluiden käyttö sen sijaan kasvoi sinne vuoteen 2016 asti. Ja hyvä myös huomioida se, että vaikka tätä interventioa on tarjottu kaikille pitkäaikaistyöttömille, niin siellä on tapahtunut valikoitumista, eli interventioryhmää ei ole satunnaistettu, vaan sinne on erinäisistä tilanteista ja elämäntilanteista johtuen osa on tarttunut tukityöllistämiseen, osa on esimerkiksi ohjattu
kuntoutukseen tai muiden palvelujen piiriin ja nähty, että tukityöllistäminen ei ole vielä juuri tässä ajankohdassa ollut mahdollista. Tämän tutkimuksen kohderyhmään kuuluvat tarvitsevat selvästi laaja-alaista ja monitoimiaista tukea siihen hyvinvointiin ja terveyteen liittyen. Ja toisaalta myös se havainto, mikä aikaisemmissakin tutkimuksissa on tullut, että yksittäisten kuntalaisten palvelujen käyttö saattaa selittää suuren osan koko joukon palvelujen käytöstä. Ja sama tulos tulee esiin myös tämän tutkimuksen tuloksista. Sitten tuosta aineiston keruun näkökulmasta myös muutama johtopäätös. Eli tämmöisen palvelujen käyttöä koskevan rekisteriaineiston muodostaminen on ollut erittäin työläs prosessi sekä rekisterin ylläpitäjille että tutkijoille. Et esimerkiksi tuon poiminta henkilötasolla jouduttiin toistamaan useita kertoja erilaisten potilastietojärjestelmävaihdosten ja järjestelmien puutteellisten raportointiominaisuuksien vuoksi. Vaikuttavuustutkimuksen kannalta kuitenkin tämän tyyppinen aineiston muodostaminen rekistereistä olisi tarvittavaa, mutta se on vielä hankalasti saatavaa. Tässä on muutamia lisätietoja liittyen tuohon taustalla olevaan kehittämishankkeeseen. Ja tässä on mun yhteystiedot ja meidän soihtu tutkimusryhmässä on mukana myös Anne Lounamaa, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen yksikön päällikkö ja sitten Timo Stool. Mä mielelläni vastaan kysymyksiin, jos siihen on vielä aikaa. No niin, kysymyksiä nyt vaan. Mitä kello nyt mulla jo tässä? Se on vasta puoli. Joo, oikein hyvin on aikaa. Tässähän on hyvin läheinen tutkimushanke meille siinä mielessä, että samalla tavalla yritetään niin kuin erilaisin toimenpitein vaikuttaa tiettyjen ryhmien tilanteen paranemiseen ja tutkitaan näitä vähän samantyyppisiä tekijöitä, erityisesti nämä paljon palveluja käyttävät, jotka niin kuin tässä risteää myös, niin ovat mukana. Että mitä ajatuksia tämä herätti? Elina Perkiö Tampereelta. Tämä ei ole ehkä kysymys, tai enemmänkin, tai on tässä myös kysymys mukana, kommentti. Mä oon tein vuosia työtä pitkäaikaistyöttömien kanssa eläkeselvittelyssä sosiaalityöntekijänä ja kävin käytännössä läpi satojen pitkäaikaistyöttömien koko työhistorian. Ja siellä oli aika paljon sellaisia henkilöitä, joiden koko työhistoria koostui näistä palkkatukipätkistä. Ja mulle on tullut oman työn kautta sellainen kokemus, että ne palkkatukipätkät on ihan hirveän tärkeitä näille ihmisille. Ja sen lisäksi, että lopulta he ei ehkä sitten ole päätynyt pysyviin töihin, koska he on siellä eläkeselvittelyssä, mutta siitä huolimatta tosiaan se saattaa nostaa sen ihmisen tulotasoa, poistaa sitä köyhyyttä pidemmäksi aikaa ja sitten erityisesti sille fyysiselle ja psyykkiselle hyvinvoinnille ne on älyttömän tärkeitä jaksoja. Ja oikeastaan tämä kysymys liittyy siihen, kun sen tiedon mukaan, mikä mulla itsellä on, niin palkkatuki on niin kuin semmoisen työllistymisen kannalta kuitenkin keskeisesti merkittävämpi kuin esimerkiksi kuntouttava työtoiminta tai muut tällaiset työvoimapoliittiset toimenpiteet, niin mikä tämä nykyinen asenne tai politiikka on tähän palkkatukeen, että ollaanko sitä lisäämässä vai vähentämässä vai voisiko ajatella, että aktiivimallin sijasta panostettaisiin enemmän tällaiseen palkkatukeen. Tämä on myös ehkä kommentti siihen hallituspaperiin, että voisiko tämän tyyppisillä toimenpiteillä saada semmoista vaikuttavuutta. Kiitos. Kiitos. Tosi mielenkiintoinen näkökulma ja nosto. Mä tämän tapaustutkimuksen ja tutkijan näkökulmasta kommentoisin tätä niin, että esimerkiksi tässä tapaustutkimuskunnassa niin sitä systemaattista työtä ja sanottiin ääneen, nostettiin se tavoite, että me halutaan työllistää, me halutaan pitkäaikaistyöttömien määrä
itse asiassa siellä kunnianhimoisesti myös tavoiteltiin sitä, että jatkovuosina kokonaan pitkäaikaistyöttömien määrässä päästäisiin ihan nollatasolle asti. Eli kaupungissa tehtiin ihan systemaattista panostusta siihen, että tukityöllistäminen on järkevää ja nimenomaan perusteltiin hyvinvointivaikutuksilla. Siitäkin huolimatta, että näitä hyvinvointivaikutusten mittaamista ei ollut mahdollista tehdä sillä tavalla systemaattisesti, että se olisi tullut näkyväksi tai sit olisi pystynyt niin kuin hyvin konkretisoimaan. Siitä huolimatta sitä käytettiin perusteluna. Mutta kyllä ne taloudelliset, niin kuin tässä tapaustutkimuksessa, ne taloudelliset panostukset, mitkä on ollut sekä tähän palkkatukilisään, siellä on ollut osallistava budjetointi ja siellä on ollut tämmöinen puskurilaina esimerkiksi, minkä kautta järjestöt on saanut jo etukäteen kaupungilta rahan siihen työllistämiseen ennen kuin se rahoitus on varmistunut, niin kyllä nämä on ollut niin kuin, että kunnassa voidaan tehdä niitä valintoja, mutta se vaatii sen koko kunnan johtamisen ja johtoryhmän yhteen ääneen asetetun tavoitteen ja monien toimijoiden yhteistyötä siihen taustalle. Mutta tähän kansallisen tason kehittämiseen, mä en ota tässä tämän tapaustutkimuksen näkökulmassa, kunnassa voidaan tehdä tätä työtä. Sitten seuraava. Sanotko kukaan? Joo, mä oon Antti Murtonen tuolta Tampereen aikuissosiaalityöstä tämmöisestä sote-typa-yhteystiimistä ja olisin vaan tosiaan kysynyt, kun puhuit noista hyvinvointivaikutuksista, että mitattiinko niitä tämän tutkimuksen puitteissa millään muulla tai seurattiinko sitä asiakkaiden niin kuin tämmöisen toimintakyvyn muutosta millään muulla tavalla kuin sitten niiden perusterveydenhuollon palvelujen käyttämisen kautta? Joo. Tuolla kehittämishankkeen aikana on seurattu ja jatkuvasti niin kuin siinä asiakastyössä niin on arvioitu ja tehty sosiaalista ohjausta ja arviointia siellä yhtenä osana, mutta tässä tutkimuksessa me käytetään rekisteriaineistoa, joka tulee kattamaan myös sosiaalihuollon palvelujen käytön ja erikoissairaanhoidon palvelujen käytön, mutta hyvinvointivaikutuksia ei saada sen tarkemmalla tasolla irti sieltä rekisteritiedoista. Elina voisi vastata tähän valtakunnallisen tason haasteeseen. Vastaan nyt siihen. Joo, kiitos. Kun tämä oli kuitenkin aika akateemisina sun johtopäätöksessä. Mä odotin koko ajan, että milloin se tulee se, niin kuin, että kun tehdään tämmöinen tutkimus, niin kai teillä nyt on joku ajatus siitä vähän kaimaa peesaten, että kannattaako tämmöinen niin kuin sekä taloudellisesti että vähän suakin peesaten, että hyvinvointivaikutusten näkökulmasta. Että nythän se on, että vähän tämä palkkatukikin on valunut ehkä semmoisille ihmisille, jotka ei välttämättä tarvii sitä. Että yrityksetkin kokee, että se on vähän niin kuin kilpailueste, että, niin kuin, että se ei olekaan kohdentunut näille esimerkiksi 500 päivää työttöminä ollenkaan välttämättä. Ja se voisi kohdentua paremmin niin kuin niille, jotka oikeasti on, niillä on tosi vaikea enää työllistyä muuten tai asuu semmoisella paikkakunnalla, jossa ei työpaikkoja ole, niin voisiko tämän tutkimuksen perusteella niin kuin vetää semmoisen johtopäätöksen, että tämä on kunnalle niin kuin sekä hyvinvoinnin että talouden tai oman kumman näkökulmasta niin kuin kannattavaa. Mä kaipasin, että sä sanoisit sen ihan suoraan. Joo, ja sitähän tässä ollaan tekemässä. Etissä politiikkatason, kyllä meidän rahoittaja toivoo, että me tehdään tästä lopputuloksena politiikkatason suosituksia sekä kansalliselle, maakunnalliselle että paikalliselle tasolle. Mutta että vielä on liian varhaista lähteä muodostamaan siitä niin kuin ihan sitä eksaktia. Mutta kyllä tämän tyyppinen tavoitetila tässä on menossa. Mutta meidän työ on vielä kesken ja tämä tutkimustyö on nyt niin kuin tämän rekisteriaineiston osalta niin on ensimmäinen steppi ja ensimmäiset alustavat tulokset on tässä. Kyllä. Joo. Vielä. Kiinnostuitteko mistään näistä toimenpiteistä, mitä voisi sitten itsekin ajatella meidän hankkeessa kokeiltavan? Tässähän oli esimerkiksi tämä rahallinen panostus oli hyvin erityyppinen, että meillä on sitten suunnattu enemmän näihin toimenpiteisiin. Hei vaan, mä oon Katja Hannula Kemijärveltä ja oikeastaan semmoinen ajatus, mikä tässä syntyi niin nimenomaan liittyen tuohon palkkatukeen, on se, että
siihen pitkäaikaistyöttömyyteen on niitä moninaisia syitä, että miksi ihminen on siinä tilanteessa. Ja sitten kun palkkatuella pääsee töihin, on se sitten 6 kuukautta tai mikä se aika, niin semmoinen ajatus syntyy, että eikö sen palkkatuetun työn aikana voisi niin kuin tämmöinen jatkuva tuki olla sille työntekijälle sinne työhön, ajatellen sitä, että siinä aikana voisi niin kuin selvitä, että mitkä on ne ihmisen haasteet, mihin voisi sitten jatkossa niin kuin kiinnittää huomiota, että ajattelee, että se ei palaa takaisin työttömäksi, vaan se, että siellä mahdollistuu, että mitä pitää vielä tehdä, jotta se mahdollisuus työllistyä avoimille työmarkkinoille pysyvämmin olisi niin kuin parempi. Eli esimerkiksi mitkä on ne työllistymisen esteet lähtökohtaisesti, onko se koulutuksen puute, onko siellä näitä terveyden juttuja, onko kyse osa-aikatyökykyisyydestä ja niin edelleen. Että tämmöisiä olisi niin kuin hyvä selvitä ja mun mielestä niin kuin se ehkä parhaiten löytyisi sitä kautta, että siellä on se, joka sen palkkatuetun työn aikanakin sitä tilannetta seuraa. Kyllä. Ja mun mielestä toi aikajänne on aika, tämä on hyvin olennainen asia tässä, että mun mielestä tässä meidänkin tutkimuksessa, kun me puhutaan 2 vuotta sen tukityöllistämisen jälkeen, niin se itse asiassa on aika, toisaalta se on vähän lyhyt aika. Katsotaan, miten isoja muutoksia siellä ihmisen elämässä ja arjessa on, ihan pelkästään jo arkirytmin muutokset ja siellä tulee esiin monenlaisia erilaisia tarpeita ja tarvitaan vahvistusta siihen oman elämänhallintaan ja lisäkoulutusta ja muuta. Että kyllä tämmöinen niin kuin pitkäjänteinen työ myös tämmöisissä, vaikka se tukityöllistäminen olisikin lyhyt toimenpide, mutta sen jälkeen se kannattelu ja se seuranta ja tuki, niin kyllä tässä mun mielestä ollaan ihan niin kuin avainasioiden ääressä. Että vaikkakin se työllistyminen ei, se voi olla liian korkea tavoite ottaa sen palkkatukityöpaikan päätteeksi, vaikka se työllistyminen tietysti on siellä tavoitteena, mutta silti arkirealismin tuomat ehdot niin tuo asettaa siihen usein aika isojakin haasteita. Nyt tietysti herää kysymys, että mitä nämä jatkon toimenpiteet ovat, että nythän Suomen työllisyysprosenttia yritetään aina vaan hilata ylöspäin. Se tarkoittaa sitä, että aina vaan heikommassa asemassa olevia ihmisiä pitäisi saada mukaan työelämään, niin mitäs terveisiä sä antaisit meille tähän asiaan? No mun mielestä se terveinen on oikeastaan se, että se työllistäminen ja sosiaaliset hankinnat ja muut, niin se on oikeasti, se on niin kuin, me tarvitaan siihen tosi leveitä hartioita. Et esimerkiksi tässä meidän tapaustutkimuskunnassa niin, ja harvaan asutuilla alueilla, niin palvelut karkaa hyvin kauaksi sieltä arjen läheltä ja ihmisten läheltä, joten sitten niitä kumppaneita siihen työllistämiseen täytyy ruveta kumppanuuksia rakentamaan ihan uudelta pohjalta ja sellaiselta, mikä ei ole välttämättä ihan kaikkein helpoin tie. Mutta esimerkiksi järjestöt on erittäin niin kuin aktiivisia ja voi osallistua työllistämiseen, mutta et ei tietysti vaatii niin kuin yhteistä vastuunkantoa. Hyvä. Olisiko vielä kommentteja vai käydäänkö pienellä tauolla tässä sitten sulattelemassa asioita? Oikein paljon kiitoksia ja tämä herätti paljon ajatuksia. Oli tosiaan niin kuin erittäin tärkeä puheenvuoro myös meidän hankkeen kanssa.